Hei! Tervetuloa kirurgian kurssille opiskelemaan tuki- ja liikuntaelinten vammojen ja tautien diagnostiikkaa ja hoitoa sekä plastiikkakirurgian perusteita. Teppo, minkä takia tämä kurssi on tärkeä? Ilkka, meidän täytyy nyt ensin onnitella meidän kandidaatteja. Nyt heidän pitkä prekliininen korppivaellus on ohi ja he viimein pääsevät hoitamaan oikeita potilaita. Mutta jotta suksi ei lipsu, vaikka latu nyt on auki, niin nyt täytyy vielä kerran muistuttaa heitä, että kaikki tuki- ja liikuntaelin hommat perustuu siihen kliiniseen anatomiaan. Toisaalta ei hätää, me kyllä kerromme heille, mikä on tärkeää kliinisesti ja mikä ei. No niin, se on ihan totta. Mutta jotain faktoja jäi puuttumaan. Voisitko sä vielä, Mikko, täsmentää vähän tuota? Joo, eli tämä kurssi on tärkeä sen takia, että näitä potilaita on tosi paljon sillä alalla, mitä me opetetaan. Eli tuki- ja liikuntaelin vaivaisia ja vammautuneita potilaita on jopa 1/4 yleislääkärin potilaista. Ja sen takia tämä kurssi on tärkeä. Me voitaisiin vielä vähän tarkemmin selvittää, että mistä tässä kurssissa on kyse. Otetaan yhteys Annaan ja Niinaan. Anna ja Niina, kerrotteko vähän tarkemmin, mistä tällä kurssilla on kyse? No hei Mikko. Kurssilla on 5 seminaaripäivää. Jokaiseen päivään kuuluu sekä ennakkomateriaali että ennakkotentti. Tosi kovaa opiskelua siis, ja joka päivä pitää olla ajoissa. Aivan. Tällä kurssillahan aloitetaan ortopedian, traumatologian, käsikirurgian, plastiikkakirurgian ja fysiatrian opinnot. Eli ei ihan mikään pieni paketti. Hei. Älkää nyt pelästyttäkö opiskelijoita liikaa. On hyvä muistaa, että meidän johdantokurssilla ei ole tenttiä, vaan ennakkotehtäviä, josta saa lisäpisteitä tulee traumaplastiikkakurssin lopputentti. Vai mitä te? Niin, mutta olihan se niin, että nämä lisäpisteet saa vain, jos nämä ennakkotehtävät on suoritettu hyväksyttävästi ennen kuin se opetus alkaa. Juuri. Tämä on kova kurssi, mutta olkaa aktiivisia, olkaa erityisen aktiivisia seminaaripäivinä, niin tästä tulee tosi hyvä jakso. Haastakaa te, opiskelijat, meitä opettajia kysymyksillä. Sillä tavalla me varmasti saadaan tästä hyvä kurssi. Tervetuloa.